Ah, pätkäs jotain ruuvia, muistaakseni väännettiin tuolla pähkinänsärkijällä. Tutkitaan tämä, ollaanko nyt tehty tää sympyrä. Muistaakseni täällä ei ole mitään muuta. Joo ei. Sitten poistukaamme. Mielestäni piti vaan toi pähkinänsärkijä löytää tuolta, jep. Sopisiko se tähän? Ei se kyllä tää varmaan ollut. Musta siinä oli joku ihme... Ei ollut. Musta siinä on joku kettinkin lukko, ja se sanoi sit selvästi jotain. Se taisi olla. Mitäs täältä löytyy? Ehkä mä pyörsin taas ympyrää vaan. Eiku tässä se oli. Noni, en mä kovin kaukaan ollut. Juu. Juus, thank you. I use it Netracker. Pallin särki. Kirjoittyrynt. Mitä tässä? Ei mitään. Se olisi joku meikkimainos, heteräks on meikkaa ja tyyppä. Sä taidat olla, mutta sä et tunnusta. Okei, nyt alkaa tätä junaa tulemaan. Ui, kato haulikko tuolla. Sitä alkaa niitä läskimooseksia kohta tulemaan. Kato, it's the present. Take it, take it, take it. Ota se. Lahja on laitettu tänne. Onko tämä synttärilahja? Ei, ei taida olla. Kukaan haluaisi tämän karsia tätä lahja. Mutta otan se joka tapauksessa. Tämä vaan hyödyllä hirviöitä vastaan haulikko. Sotkää. No niin. Tätä ympäristöä. Ympäristöä. Ei täällä mitään muuta. Pitäisikö mä ottaa haulikko heti käyttöön vai? Varmaan pitäisikö ne läskihirvet on järsyttäviä. Equip. Jep. Tai kun mä pelaan easillä, niin ehkä ne on vähemmän rasittavia. Ilmeisesti ei ylös vaan alas. Tää, mä tähtikö tää junakin käyntiin. No, ota ne haulikonpadit. Ah, okei, oliks tää nyt tämmöstä, että... Joo, oli. Spannas automaattisesti. Kuolee, paska. Palleille hakattaa. Kuolee. Kuolee. No, perkele. Hirviä. Kuolee jo. Potki sinne. Potki. Se kuoli. Ne on näin isilläkin aika ärsyttäviä. Noit mun energia, no ei mä vielä mitään tarvi. Okei, mutta toi juna, eikö se oikeesti menty mihinkään? Oliko se ylös tuohon loppuun tuonne alas? Näis taisikin olla ylös. Vai? Oliko tää juna vielä? Tämä sit mihinkään piti olla. Okei, tää ei ollut se juna sitten. Mä muistin väärin. Tää ei ollut se juna, mikä kyytiin piti mennä. Pitääks mä ottaa toisella puolella vai? Häh, mitä hetero? Onks täällä jotain? Ei. Sitten onks täällä jotain? Aa, tää on portaat alas. Mitä täällä on? Eikä karttaa vieläkään, joten turha painaa M-nappulaa. Ovi on lukossa ilmeisesti. Samoja mainoksia. Mitäs täällä? Ja sä puhut siitä Bergen Streetistä koko aika. Mitä?
Okei, paloovi, joka ei johda mihinkään. Sä sanot niin. Sano mitä sanot. Mua ei kiinnosta. Te tuolla alhaalla. Pitäisikö sinne mennä? Onko täällä jotain? Ei tietenkään. Darker Street. North Power Guard. Tänne varmaan pääsee. Ei pääs. Okei, sit varmaan raiteille taas pitää mennä. Tai tänne platformille. No, mene sinne. Se puhuu koko ajan tästä Burger Street kolmosesta. Ja näyttää vähän erilaiselta kiime, kun katson näin paljon. Ei vaan opi muistaa mitään. Kaikki nämä huoneet on samanlaisia. Vai onks mä ollut täällä? Mä niin samanlaisia paikkoja. Vittu, tänne pitikin mennä. Tässä muistaakseni piti mennä raiteille. Tallennetaan varmaan vuoksi. Noin. Toivon, että toi quick save toimi. No, mene sinne ovelle. Aha. Okei, okay, tää oli tämmönen kohta. Mene! Mene, mene, nouse, Heather! Moi. Se oli tommonen kohta. Et piti kokeilla sitä ovea, se ovi ei toiminut. Tätä on muistinte. Tää oli se juna. Mikä sisään menti. Toi on kunnon tommonen hämäyskohta. Perkele. Sinne sisälle, Heather. Ne koirataistelut olis vähän turhia. Nyt se ovi on ties missä. Tietenkin jossain toisella puolella halli. Jep, tää nyt unlocket. Okei, mä olin täällä toisella puolella äsken. No niin. Onks siellä edes, että... onks tää tää paikka, missä mä olin ollut? Juu, niin nää viholliset ei haihdu. Yleensä peleissä haihtuu vihut, niin tässä ei haihdu ja... missään se ovi on. Tässä on vielä kauempana. Eiku häh? Onks se niinku... onpa tää ärsyttävä. Tosta ei pääse. Okei, okay, se on niinku Hazel Streetin platformista vieläkin eteenpäin. Varmaan näistä porroskäytävästä pääsee sinne. Mä ainakin luulisin. No, suoraan tästä tänne näin. Okei. Okay. Jep. Aika hyvin pärjää nyömäkarttaakin. Sit siinä Silent Hill Roomissa taas ei tarvi karttaa. Eikö lainaa karttaa, mutta siinä ei tästä käytetä taskulamppuja. Mä ymmärtän, että sen pelissä pitää olla Silent Hill. Muutenkin se on huono Silent Hill heti Homecomingin jälkeen, mun mielestä. Päästiin juunaan, muistaakseni junassa oli tallennuspiste. Kyllä nyt, olisiko tähän nyt hyvä päättää, kun tää ei oikeesti tätä peliä on hyvä pelaa pienissä sarjissa. Aha, mikä tossa se kartta on? Hei, älä sinne meihin, että toista on kuolla. Mun mielestä tää peli on oikeesti hyvä kanssa melkein, että jokaisen tallennuspisteen se tuu hermoille hulluksi. Tää on vielä tullut hulluksi. Kyllä mä teen niin. Ihan mitään joo, mä tallennan ja jätän tän tähän. Ensi kertaa. Morjens.